Päivää ihmiset, se olisi Baselissa taas. Nyt me pelataan yhtä tämmöistä peliä, josta mä en ole oikein kuullut kenenkään puhuvan yhtään mitään. Siis tää on niinku, tää on ihan kulman takaa, tää on varmaan niinku, kuinka vanha tää on? Mä en nyt itekään ihan tiedä. Että siis, mä näin tää jossakin Steamissa, tää on Amnesia The Dark Descent. Tämä voisi olla ihan mukava peli. Otetaan siihen. Nyt me tietenkin pelataan tätä tietenkin ihan blindina, koska mä en oo ikinä ennen tätä peliä pelannut. Tosi mä epäilen, että ei kovin mun niin muukaan, mutta hei, sitä kenet se peistä hienoa. Täysin näyttämään ihmisille peliä, jota ne ei ole koskaan nähnyt. Eiks niin? Don't forget, some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London. Mayfair. What have Mayfair. This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is. Yes. I am Daniel. Ei meikän nimi on Daniel, meikän nimi on Huippu Kyllikki. Mitäs täällä? Vittu, pitäis lopettaa tää juominen. Tää on viikon kerran, kun tulee heräämään jonkun matolta oikeesti. Aha, oliko noin kännissä? No, sure not, ja siinä. No diary is available. No diary is available. We don't have a ripoli. Notes. No notes. Mementos. Ah, follow the liquid trail to its source. Ah, kyllä siellä löytyy lähivessä, kun niin pitää mennä. Pitää niin käydä. Mikä täällä on ovi? No niin, avaudu ovi. Mene! Ja katsotaan, siinä on dinneriboksi. Okei, tsekataan sinne. Kattokaa se vaan. Tuoli! Tuoli, oho! Eikä näkee meidän päähenkilöamme myös medio, koska se osaa niin saa leijuttaa tuolia ja näköjään kadottaakin ne tyhjää ilmiä. Saanko kysyä, mihin vittuun se tuoli hävisi? Kuka vei sen tuolin? Haloo? Pöytä? Ei. No ja ei mitään. Siis, joo. Tämä peli, jos... Tää on alkuasetelmakin jo helvetin hyvä. Siis, no. Miksei kukaan oo tätä pelannu oikeesti? Miksi tästä on tehty Let's Playtä vielä? Jos, onks mä eka, joka niin oikeesti tajuaa? Mutta joo, tää on... Mä oon hyvä peli! Onks mä eka, joka sen vasta tajuaa? Katsokaas. Tässä pinkka boilla meatballs. Big meatballs. And there's light. Ääni menee tässä. Antais mitä ottaa vähän. Mitä ottaisin juomatauko? Tää pitää se leikata myöhemmin, muistakaa. Sitten... Hei, mikä siinä on? Sotilasmies! Pää! Oho! Teleporttaava pää! Ja rotatoitua objektia. Onks täällä sisällä mitään? Haloo! Onks täällä ketään?
kukkuu! Ketään kotona! Ei mitään. Hei, ei mitään hauska idea. Lennä jotain pää! Lennä! Au! Mun nenä! Au! Au! Niin, mutta siis tää, eiks tää peli ookin niin mahtavaa? Ja siis, mua on vaan lentänyt niin yks juttu nenällä ja... Katsotaan, mitä täällä on ja... HAATANA! Mikä vittu se oli? Mikä vittu se oli? Anteeksi väärä, teillä on aika paha nuuha. Voinko auttaa teitä jotenkin? Katsotaas. Kaappi. Kuka tämmösen laittais päälle? Niin paskapaita. Mikäs siinä on? Muka toinen naulakko. Joo. Missä on vetit? Tulin ulos kaapista! Hei hei! No niin, nyt katsotaan mitä täällä on. Täällä on jotakin ja täällä on... Katso, siinä on viinapullo! Nyt känni päälle! Kaikki ei jätkä, täällä on viinaa! Nyt kännäämään! Känni, känni! Drunk time! Anybody? Well, more for me! Hei, mun kaveri näytti eilen, mulla on tosi hauskan tempo. Jos tässä mennään alas näin, niin katos. Viina estää palovammat. Oh. No niin, nyt meillä on romanttinen illallinen takkamme kanssa. Mitäs kuuluu, hyvä takka? Onks täällä nyt mitään ja... Hei, mitäs tässä on ja siinä on... Pakko sanoa, että aika paska maalaus, koska tästä puuttuu kaikki taiteiden näkökulma, tässä ei oo yhtään väriä. Tää on todella siis... Kuka tämmösen on edes tehnyt? Mä voisin tehdä parempaa kusemmalla tohon niin... No tohon kanvakselle. Mikä vittu se kanvas ei on? En tiedä, mä vaan kuulin sen taidekoulussa. Ja siinä on... Lisää paskaa kuvaa! Oikeesti! Antakaa se kannus, mä kohta kusen sille! Ja siinä on... No okei, siinä on ainakin eka hyvä juttu. Siinä on viulu, oikeesti musiikkia. Voitte soittaa meille vähän? Koska jos sä et soita, niin ootas hetkinen. Siis ihan pikku hetki, hei! Täs menee vaan pikku hetki, ota vaan. Niin, että nimittäin jos sä et nyt soita, niin minulla ei herra tuolilla on sulle vähän asiaa. Hei! Ajetaan alue, no vittu. Vittu, tuoli! Se on sun syytä! Kaikki! No, toinen kaappi. Mitä säältä löytyy? Luuta! Ja mä en muista muita sanoja. Hei! Okei. No niin. Heitotaan vähän lattioita. Smöhmän jälki, juttuu. Tappa vaan se, luutu! No niin, ja sitten ovi taas auki. Katsotaan kuka meitä odottaa täällä. Joulupukki ehkä. Joo, mitäs täällä on? Lisää smähmää.
vittu se on? Kuka vittu? Mitä mä nyt maa sitten? Mä haluun maa! Yitä on likasta! Jätkä hei nyt ylös siitä! Kiitos! Vittu mä en osaa tuolla smähmässä! Tuoli! Tuoli! Smähmä tappo! Tapa! Se! Smähmä! Vittu! Tuoli! Nyt! Heti! Tai! Sinä! Kuole! Nyt! Siihen! Saa! Saa! Naan! Au! Älä sä vittu tuoli mulle! Alla! Mä en ole sun ainoa ystävä! Vittu! Okei, okay, tuoli! Juman kautta, siis nyt tää... Tuoli, sä menet tonne, menet tonne kaappiin häpeämään. Ja et tuu sieltä vuosi ennen kuin pitää anteeks. No niin, katsotaan taas ja... Oh, mitä vittua? Hei, se on Jeesus. The Christ, Power of Christ compels you. And all that other shit. Ja katsotaan sisään smähmää. Pitää tuolia ne mukana, kun siinä on nyt minun lempituolini. Ja ainakin jos pitää vähän istahtaa, niin ainakin voi sulle, että mä en mene tuohon lattialle, joka on varmasti helvetin likainen ja tälle smähmää. Old Archives. A fragrant taste of rose lingered in his mouth. And took his delight, he thought they would like one so close in his champollion. Mitä vittu tossa puhuttiin kaes? Mikä on champollion? Onks se joku uusi... Se joku uusi peli? Oikeesti! Jos sulla on noin paha nuha, voit ehkä sanoa sitä jollekin. Haloa. Mikä ne on parempi kuin aamusuihko? Siis oikein. Ai näkää meidän jätkä on sukerimies, se pelkää vettä. Ois kiva, jos me pystyy vittu näkemäänkin jotakin täällä. Haloo, ketään kotona? Kultaa! Hei, mikä siinä on? No se nyt. Lyhtyy! Mikäs tää puolta inventori? Katsotaan taas, meillä on sydän. Mikäs tää vittu on sitten? Aivot. Mikä tää on? Onks se joku aivot, mistä ihme puhuu? Tää on tinneri, täällä on kaikkea. Ai tällainen sitten memotkin on. No, mitä sitten tätä käytetään? Press F-turn. Jei! Tulko valkeus! Jee! Tulko valkeus, kun mulla lyhty! Mulla on lyhtyjä käsi! Lyhtyjä käsi! Yhdessä torilla oli. Usein mä tämän mieltä, onko kirja lämmintä. Okei. Okay. Okei, okay, mutta mä päin tähän voitaisiin eka osa lopettaa, että muistin, että kohta niin tässä mennä tekemään taas näitä hommia, niin kuin muistais mennä taas katsoa sitä NHL, että muistakaa kaikki, likätkaa tätä videoa niin vitun paljon, että mä oikeesti pääsin partneriksi, subatkaa myös. Subatkaa, likätkaa, ja itse tehkää tästä peistä Let's Playtä, siis tästä ei ole niin moni tehnyt, niin moni vähän ei Let's Playtä, niin, siis tehkää vaan! Tehkää vaan Let's Play! Tää on sen arvoinen peli! No kuitenkin, se oli Balzero ja Moikker, ja Moikkeris Mois, Mörgo, Mörgoos, Mörgoos, ja muistakaa, subatkaa, että mä pääsen joskus YouTube partneriksi, okei? Okay? Tää on se lupaus! Se on lupaus!